Eli tervetuloa Työnilua webinaariin. Mä oon Katri ja oon Työnilua Oyn perustaja. Ja moikka, mä oon Jonna, myös Työnilon yrittäjä. Tähän meidän webinaariin tuli mukavasti ilmoittautumisia ja aika moni halusi tallenteen tämän suoran sijasta. Ja tämähän on sarjassaan meidän toinen webinaari, joten huomattavasti kokeneempana olemme matkassa. Meillä on ajatuksena tässä webinaarissa kertoa, miten esihenkilöt voivat olla arjessa työhyvinvoinnin mahdollistajia ja miten Työnilua valmennus voi siinä tukea. Me ollaan aika innoissamme, toivottavasti tekin. Chatti on käytössä, sinne saa laittaa kysymyksiä ja webinaarin lopussa me vastataan kysymyksiin. Ja vaikka osa teistä on jo tuttuja, niin kerrotaan silti. Eli mielestämme teidän on hyvä tietää hieman, että ketä me ollaan ja miksi me ollaan tässä. Me kutsutaan itseämme hyvän työelämän rakentajiksi ja me uskotaan, että työyhteisössä enemmän yhdessä tekemällä saamme aikaan enemmän onnistumisia. Ja näitä työyhteisöjen onnistumisia me haluamme olla mahdollistamassa omien vahvuuksiemme kautta, eli dialogin, fasilitoinnin, ratkaisu- ja voimavarakeskeisen sekä valmentavan työotteen avulla. Me uskotaan, että työelämässä tarvitaan muutosten mahdollistajia ja arvostusta erilaisiin näkökulmiin. Osa meidän osaamisesta on tullut koulutusten kautta, mitä me ollaan käyty, mutta suuri osa käytännön kokemuksen, niin kokeilun kuin erehdyksenkin kautta. Me ollaan monessa muutosliemessä marinoituja, arvovalintoja tehneitä, työhyvinvointiin ja yhteisöllisyyteen löytäneitä kehittäjäkonkareita. Ja miksi esihenkilöt on sitten keskiössä? Niin tänä päivänä jokainen meistä varmasti jo tunnistaa ja tunnustaa sen, että johtamisella voidaan vaikuttaa merkittävästi niin yksilön kuin koko työyhteisön työhyvinvointiin. Ja vaikka esihenkilö ei yksin ole se, joka työhyvinvointiin vaikuttaa, vaan siihen tarvitaan koko työyhteisö, niin esihenkilö voi kuitenkin johtamisellaan, esimerkillään ja valinnoillaan ohjata sitä koko työyhteisön siirtymistä työhyvinvoinnin vahvistamiseen. Ja se, että esihenkilö sitoutuu itse työhyvinvoinnin tukemiseen, on jo ensimmäinen askel koko työyhteisön hyvinvoinnille. Ja tietysti on huomattava sekin, että esihenkilön oma työhyvinvointi heijastuu koko työyhteisöön, eli ihan yhtä tärkeää on esihenkilön pitää omasta työhyvinvoinnistaan huolta. Eli myös tässä toimii lentokoneen turvallisuusohjeistuksistakin tuttu happinaamari ensin itselle ja vasta sitten vieruskaverille. Parhaimmillaan johtajuudella mahdollistetaan hyvää työelämää, tarjotaan siihen työn tekemiseen parhaat edellytykset, autetaan työntekijöitä ei vain onnistumaan, vaan myös kokemaan hyvinvointia työssään. Se, miten ylin johto ja esihenkilöt mieltävät oman johtamistehtävän, vaikuttaa siihen, millaisia valintoja työyhteisössä tehdään ja millaista työelämää niillä valinnoilla rakennetaan. Ja useinhan se on niin, että kun tahtoa löytyy myös keinoja. Työhyvinvointi ei kuitenkaan synny tyhjiössä, vaan on koko työyhteisön rakentamaa. Ja jokainen meistä voi lopulta vaikuttaa vain niihin omiin valintoihin, mutta yhdessä me voidaan tehdä myös valintoja, joilla on vaikutusta koko työyhteisön työhyvinvointiin. Ja tämä vaatii sitoutumista paitsi johtamiselta, myös esihenkilöiltä ja koko työyhteisöltä. Ja tietysti selvää on, että kun johtamislupauksena on myös työyhteisön hyvinvoinnista huolehtiminen, kiinnitetään johtamisessa luontevasti huomio siihen, jonka haluamme myös aidosti mahdollistuvan. Ja se, että pystyy tukemaan toisten työhyvinvointia, täytyy olla oma hyvinvointi kohdallaan, jotta jokaisessa kohtaamispisteessä pystyy antamaan itsestään työntekijöille sitä aitoa läsnäoloa silloin, kun sitä tarvitaan. Esihenkilö kohtaa työssään paitsi paljon hyviä asioita, myös haastavia asioita. Jos työyhteisössä voidaan huonosti, on haasteita tai konflikteja, merkitystä on sillä, reflektoiko niin esihenkilö kuin työntekijä sitä, mitä juuri minä voin tehdä toisin, vai kiinnitetäänkö katse siihen, mitä muut voi tehdä toisin. Se, miten työntekijä uskoo oman toimintansa vaikuttavan työyhteisössä,
vaikuttaa hänen valintoihinsa. Ja tähän uskomukseen vaikuttaa suuresti se työelämäkokemus, joka hänellä on niin nykyisestä kuin aikaisemmistakin työyhteisöistä. Esihenkilötyö on mitä enemmissä määrin ihmisten johtamista ja ihmisten kohtaamista. Ja se, miten esihenkilö puhuu itselleen ja kohtelee itseään, se heijastuu väistämättä myös työyhteisöön. Esihenkilö- ja työntekijän vuorovaikutussuhde on monesti se, josta työhyvinvoinnilla on mahdollisuus lähteä kasvamaan. Esihenkilötyössä merkityksellistä onkin saada jokaiselle työyhteisön jäsenelle kokemus omista vaikuttamismahdollisuuksistaan sellaiseksi, joka tukee sitä hyvää työelämää ja työhyvinvointia mahdollistavaa kulttuuria. Ja kuten aikaisemmin jo totesimme, esihenkilön valinnoilla on merkitystä. Millaisia valintoja me teemme arjessa, miten huomioimme päätöksissä mahdollisen hyvinvointivaikutuksen. Valinnat ei ole aina helppoja ja yllättävän helposti tiukassa paikassa voidaan jättää päätöksen hyvinvointivaikutus huomioimatta. Vaikka tiedetäänkin, että päätös itsessään olisi jo merkittävä riski hyvinvoinnille, niin sitä hyvinvointivaikutusta voidaan tukea kuitenkin aina tietyin osin yksinkertaisesti muun muassa sillä, että päätösten perustelut avataan, tarjotaan tarvittavaa tukea, kuunnellaan ja ollaan läsnä. Yksi selkeä valinta on keskittyä johtamisessaan ihmisiin ja seurata sen vaikutusta tuloksiin. Ihmisen keskittyminen on meidän kokemuksen mukaan lopulta kantanut parhaiten niin tyynen kuin myrskynkin keskellä. Käytännössä tämä voi näkyä valintana tukea paitsi omaa, myös koko työyhteisön osaamista työhyvinvoinnin mahdollistamisessa. Ja tähän meillä on sinulle tarjota yksi konkreettinen valinta tehtäväksi. Työniloa-valmennus voi olla ratkaisu juuri teidän työyhteisölle. Näistä johtamisen kokemuksista ja valinnoista, joita meillä Työniloa-yrittäjillä on syntynyt Työniloa-valmennus, joka mahdollistaa systemaattisen työhyvinvoinnin vahvistamisen työyhteisön jokaiselta tasolta. Ja sitten katsotaan, mitä tämä pitää sisällään. Ja ensin tietysti se miksi, eli miksi Työniloa-valmennukseen kannattaa tarttua. Me ollaan varmasti kaikki yhtä mieltä siitä, että jokainen työyhteisö ansaitsee tavoitteellista työnilon ja työhyvinvoinnin vahvistamista. Ja Työniloa-valmennuksen avulla työhyvinvointi ja työhyvinvointiteot työyhteisössä lisääntyvät ja nostavat työyhteisön tehokkuutta ja tuottavuutta. Työyhteisön yhteistyötä ja yhteisöllisyyttä edistämällä vahvistetaan myös sitä työyhteisön veto- ja pitovoimaa sekä lopulta sitä hyvää asiakaskokemusta. Ja Työniloa-valmennus tuo niitä konkreettisia työn ilon ja työhyvinvoinnin tekoja arkeenne. Ja kuten monessa muussakin asiassa, niin yhdessä tekemällä työyhteisö löytää myös sen oman potentiaalinsa tässäkin teemassa. Ja valmennus koostuu 5 eri moduulista, jotka kaikki osaltaan tukee kokonaisvaltaista työhyvinvoinnin kehittämistä. Ja moduulit on ensimmäisenä roolit, oma rooli työhyvinvoinnin rakentajana. Toisella moduulina on osallisuus, työhyvinvointia luodaan yhdessä. 3. moduulina on Työniloa arjesta. 4. moduulina on yhteisöllisyyden rakentaminen ja 5. moduulina on työhyvinvointisuunnitelma. Ja moduuli kerrallaan näitä läpi katsoen, niin tässä roolit-modulissa lähdetään tunnistamaan, millaisista erilaisista rooleista työyhteisössä työhyvinvointiin vaikutetaankaan ja miten ne roolit juuri sinun työyhteisön arjessa näyttäytyy. Samalla roolien tunnistamisen kautta tutkitaan, millaisia vastuita kullakin roolilla on ja miten erilaiset roolit yhdessä tukevat niin yksilön kuin koko työyhteisön työhyvinvointia. Kaikilla työyhteisön jäsenillä on oma merkityksensä työhyvinvoinnin rakentajana, ja vaikka vastuu siitä usein on helpompi antaa jollekin toiselle ja se oman rooli nähdään ehkä vähän pienempänä kuin se onkaan, niin luottamusta, joka mahdollistaa sen työhyvinvoinnin arjessa, rakennetaan kuitenkin ihan jokaisesta roolista. Ja tämä moduuli sisältää harjoituksia paitsi sinulle itsellesi oman roolin tutkimiseen, tunnetyöskentelyyn,
Myös harjoituksia, joita voit soveltaa esimerkiksi oman tiimin tai koko työyhteisön kanssa. Ja lisäpalveluna tässä voi ostaa myös koko työyhteisölle suunnatun workshopin oman roolin vastuun tunnistamiseen arjen työhyvinvoinnin vahvistamisessa. Ja toisena moduulina, eli tässä osallisuusmoduulissa, huomio kiinnitetään yhdessä tekemiseen ja omaan rooliin osana työyhteisöä. Työhyvinvoinnin vahvistaminen on mitä enemmissä määrin ihan koko työyhteisön yhteinen asia. Ja vain yhdessä tekemällä työyhteisö voi aidosti onnistua sillä, että koko työyhteisö sitoutuu, voi aidosti osallistua ja kokea olevansa osallinen, on valtava merkitys työhyvinvoinnille. Osallisuutta edistämällä varmistetaan koko työyhteisön sitoutuminen, vahvistetaan luottamusta, psykologista turvallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Näitä teemoja tarkastelemalla osallisuuden näkökulmasta saadaan syvyyttä oman työyhteisön tilanteen tunnistamiseen. Ja tässä moduulissa myös harjoitellaan erilaisia keinoja lisätä osallisuutta työyhteisössä, muun muassa fasilitoinnin avulla, ja saat käytännön vinkkejä fasilitointiin, joilla työhyvinvointia ja työn iloa voi työyhteisössä vahvistaa. Tämä moduuli sisältää helppoja yhdessä toteutettavia harjoituksia. Ja työn iloa arjesta moduulissa taas tarkastellaan paitsi työn ilon myös motivaation lähteitä. Tunnistetaan niitä arjen vahvuuksia ja löydetään aika usein niitä kehittämisen paikkojakin. Monesti ne pienet teot ovat kokoaan suurempia ja siksi merkityksellisiä asioita työn ilolle ovat juuri ne päivittäisessä arjessa näkyvät asiat. Moduuli sisältää ihan konkreettisia vinkkejä, miten työyhteisössä voidaan työn iloa ja työmotivaatiota tukea ja vahvistaa sekä käytännön harjoituksia, joilla tunnistaa juuri omaan työyhteisöön sovellettavat vinkit. Harjoitukset sopii erittäin hyvin koko työyhteisön tai tiimin kanssa tehtäviksi ja myös palautuminen ja sen merkitys työpäivän aikana on huomioitu tässä kokonaisuudessa. Ja neljäntenä moduulina, eli yhteisöllisyyden rakentamisen moduulissa, keskitytään työyhteisötaitoihin, tunnistamiseen, reflektointiin ja vahvistamiseen. Työyhteisötaitojen merkitys on ehkä jäänyt työelämässä vähäiselle huomiolle, joka osaltaan on vaikuttanut siihen, että yhteisöllisyyden kokemus voi olla hyvinkin erilainen työyhteisön jäsenille. Tässä moduulissa tunnistetaan omalle työyhteisölle merkityksellisiä työyhteisötaitoja, joita vahvistamalla paitsi tuetaan työyhteisön muutoskyvykkyyttä, myös rakennetaan juuri sinun työyhteisösi näköistä yhteisöllisyyttä. Moduuli sisältää käytännön vinkkejä ja harjoituksia paitsi työyhteisötaitojen tunnistamiseen, myös niiden vahvistamiseen. Ja sitten lopuksi työhyvinvoinnin vahvistaminen on prosessi, jota ei tehdä yhdessä päivässä, viikossa eikä kuukaudessakaan. Työhyvinvointia on rakennettava pitkäjänteisesti. Ja tämä työhyvinvointisuunnitelma moduli, niin siinä tehdään sun työyhteisölle sopiva työhyvinvointisuunnitelma. Koska tähän mennessä me olemme jo oppineet, että työhyvinvointia tehdään yhdessä, niin myös tämän suunnitelman tekemiseen saat käytännön vinkit paitsi työyhteisöäsi osallistavaan toteutukseen, myös asioihin, joita suunnitelman tekemisessä kannattaa huomioida. Ja moduli sisältää suunnitelmalle pohjan, josta sä pääset rakentamaan työyhteisössä näköistä vuosisuunnitelmaa. Ja tätä sä voit pitää ikään kuin työiloa valmennuksen lopputyönä, jossa jokainen edellinen moduli on tuonut sinulle tekemiseen tarvittavia taitoja. Ja sitten kun mietitään, että kenelle tämä soveltuu, niin verkkovalmennus soveltuu kaikille työyhteisössä työhyvinvoinnin boostaajille. Olit sitten esihenkilö, HR, työsuojeluvaltuutettu, luottamushenkilö tai muuten innokas työnilon ja työhyvinvoinnin edistäjä siinä omassa työyhteisössäsi. Ja parhaan hyödyn työniloa valmennuksesta saa, kun valmennukseen osallistuu yhtä aikaa useampi osallistuja erilaisista rooleista. Yhdessä tekemällä varmistetaan vielä parempi työhyvinvoinnin ja työnilon vahvistuminen. Usein kun lähdetään kehittämään työhyvinvointia, lähdetään kehittämään johtamista ja unohdetaan, että työhyvinvointi voi lopulta aidosti kehittyä vain koko työyhteisön voimin.
Ja siksi Työniloa-valmennus on suunniteltu siten, että työyhteisön erilaiset roolit työhyvinvoinnin vahvistajina tulevat huomioiduksi, oli osallistujina sitten yksi tai useampi. Ja miten ja milloin? Myynti on avattu 11.3. ja avoinna siihen saakka, kun paikkoja riittää. Eli paikkoja on rajoitetusti, eli nopeasti kannattaa sitä varausta tehdä. Mutta ihan käytännön toteutuksena, niin tämä on paikka- ja aikariippumattomasti verkossa toteutettava valmennus. Saat pääsyn näihin materiaaleihin ja siis jokaisessa modulissa on ne omat materiaalinsa ja selkeät ohjeet itsenäiseen työskentelyyn ja sen valmennuksen hyödyntämiseen työyhteisössä käytännön harjoituksiin. Ja lisäpalveluna tosiaan sitä henkilökohtaista sparraustakin on vielä tarjolla. Ja me tarjotaan tätä teille meidän vankalla yli 20 vuoden kokemuksella työyhteisöjen, työhyvinvoinnin ja työelämän kehittämisestä sekä johtamisesta monipaikkaisessa ja moniammatillisessa työyhteisöissä. Ja valmennus on ajateltu toteutettavaksi siten, että jokainen moduli on kestoltaan noin kuukauden. Ja jos harjoituksia tekee yhdessä työyhteisön kanssa tämän valmennuksen aikana, niin se kerran kuukausi yhtä modulia kohden on semmoinen aika optimaalinen aika. Ja koska me tiedetään, että arki sisältää yllätyksiä ja lomakaudetkin tuo sen oman mausteensa sinne arkeen, niin sinulla on oikeus tähän valmennuksen sisältöön kuitenkin 8 kuukauden ajan. Ja verkkovalmennuksen ensimmäinen moduli meillä avautuu huhtikuussa, toinen toukokuussa ja sitten siitä eteenpäin aina sitä mukaan, kun niitä sieltä suorittaa. Ja näin, tässä oikeastaan se meidän paikkoja rajoitetusti maininnoilla, niin mitäs mun piti vielä tässä kohtaa tehdä? Laittaa sinne myyntisivuille se linkki. Eli Jonna jatkaa eteenpäin ja mä kaivelen linkkiä tuonne chattiin. Yes. Ja sitten kun mietitään, että hinta, mitä tämä maksaa, niin Työniloa-valmennus verkossa maksaa alkaen 599 € henkilö. Ja kannattaa huomioida, että jos työyhteisöstä on useampi osallistuja, niin jokaisesta seuraavasta osallistuja saa 15% edun siihen hintaan. Ja hinta maksaa varmasti itsensä takaisin koettuna työn ilona ja työhyvinvointina työyhteisössäsi. Työniloa-valmennus auttaa rakentamaan, vahvistamaan ja ylläpitämään työhyvinvointia ja työniloa. Olisiko juuri tämä sinun valintasi työyhteisöllesi? Ja myös verkkovalmennuksessa näet ja koet meidän lupauksemme. Eli kehittämismatkallemme me lupaamme asiantuntevat, sitoutuneet ja työn ilosta energian ammentavat hyvän työelämän rakentajat. Eli siis meidät. Ja konkreettisia ratkaisuja siihen työyhteisön tehokkuuden, yhteistyön ja työhyvinvoinnin vahvistamiseen ja kehittämiseen. Ja meidän arvojen mukaisesti niin luottamusta, rohkeutta ja sitoutumista yhdessä kehittämiseen. Kyllä, tätä kaikkea me luvataan. Ja kiitos. Kiitos siitä, että olette tässä mukana, olette tilannut tallennetta. Meihin saa olla yhteydessä, me tosi mielellään kerrotaan lisää, saa kysyä, jos tulee myöhemmin jotakin kysyttävää, niin tuossa on meidän numerot, mistä meidät tavoittaa ja nettisivujen osoitekin löytyy tuosta. Yes, eli laittakaa postia, olkaa yhteydessä, käykää tsekkaamassa meidän myyntisivu ja tutustukaa nettisivuille muutoinkin sekä tietysti meidän somekanaviin Fasessa, IG:ssä ja Linkkarissa. Ja tässä oikeastaan tämä kaikki tällä kertaa. Kiitos teille. Kiitos paljon. Moikka. Moikka.